Mä olin työturvallisuuskeskuksen kurssilla. Se kurssin aihe oli psykososiaalinen kuormitus merenkulkijoille. Ja siellä oli sillä kurssilla todella paljon Finnlines-väkeä. Ja silloin mä hoksasin, että tuossa firmassa pitää olla jotakin, kun ne satsaa noin paljon henkilökuntaa ja lähettää niitä sellaiselle kurssille. Ja sitten kävi niin, että vähän yli vuosi sitten keskellä korona-aikaa, niin tuli paikka vapaaksi ja mä hain sitä ja koin olevani tosi onnekas, että pääsin tänne. Tää laiva on ollut tosi kiva, mut otettiin ihan hirveän hyvin vastaan täällä ja täällä on semmonen yhteen hiileen puhaltamisen fiilis. Ei oo semmosia osastorajoja. Täällä on paljon kodinomaisempi tunnelma. Ja täällä satsataan tosi paljon muutenkin työhyvinvointiin eri tavalla kuin aikaisemmissa työpaikoissa.